Nyt sä ehkä mietit, että hetkoneen, minkä mä oon rikkoa? Todennäköisesti ei mitään, mutta mä ainakin yritän kaikkeni nimittäin. Mä koitin selvittää, että mikä on Brawl Starsissa Power Cube-ennätys, eli kuinka paljon kerätty yhdessä pelissä. Ja no, näiden videoiden perusteella tarkkaa lukua on tosi vaikea sanoa nimittäin. Osa näistä oikeastikin jossain niin kuin modissa, ei aidossa Brawl Starsissa, niitä ei tietenkään lasketa. Osa muun muassa tämä, tää oli ehkä legitti video, mutta tässä on se probleema, että tässä pelattiin pelimuotoa, mitä ei enää ole Brawl Starsissa, ja sit taas osa on vähän niin ja näin. Mutta mun pointti kuitenkin tällä videolla on saada Power Cubea niin paljon, kuin mä vaan suinkin pystyn selkkauksessa, ja hei, tykkän, saat hyvän onnen loppuelämäksi, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Olisi mun pääkäyttäjällä Brawl Starsissa, ja paras selkkausmappihan olisi totta kai se mappi, missä robotti, se iso. Nyt sitä ei kuitenkaan saatavilla, mutta mulla on silti pari kikkaa. Mennään se kaksi peliä, totta kai, koska yksin peli se on paljon vaikeampaa. Ja mennään tänään pelaamaan, vaihdetaan tuolta eniten pokaaleja. Niin me mennään pelaamaan tänään varmastikin Galella, sen takia, että se on mulla vasta arvo vitosella, eli myöskin vastaukset aika heikkoja, joten pointtina tässä on siis se, totta kai avata Power Cube Box ja sitä Power Cubeja, ja sen lisäksi ei voittaa peliä suoraan, vaan odottaa tappaa vastustajia ja olla kuolematta itse niin, että sulla on iso kasa Power Cubeja lopuksi. En tiedä mitä tässä tulee, mutta heittäkää kommentteihin veikkauksia, montako Power Cubea mä saan kerättyä yhdessä pelissä. Ja varmaan muutama yritys on tässä totta kai, mutta siis niin kuin mikä on mun enkka tällä videolla, heittäkää veikkauksia kommentteihin. Se, joka veikkaa oikein, saa palkinnoksi viidet aurinkolasit, totta kai. Eli me ollaan täällä nyt tosissaankin. Lähetään liikkeelle. Ennen kaikkea mä en saa kuolla. Mä en saa missään nimessä kuolla. Tai siis, no, itse asiassa ei sekä ole kiellettyä. Se vaan vaikeuttaa tätä huomattavasti. Tapetaan toi Rosa tosta. Ja joukkuekaveri sen sijaan meni kuolemaan. Meillä on nyt yksi Power Cube. Tosi hyvä aloitus tälle. Ja meitsiä pommitetaan heti. Mulla on superjunokat, on kuitenkin säästän sitä vielä, nimittäin mun joukkuekaveri palaa nyt parin sekunnin päästä. Ja noi Shelly ja Jessie jahtaa meitä. Shelly, mene vähän kauemmas, jouko. Noin, saatiin tosta parit Power Cubit. Hoidetaan toi Shelly, heitetään se tonne. Oh no, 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 no. Mun joukkuekaveri kuoli sen verran, jätti mut pulaan. Se oli ihka eka yritys. Ei lannisteta tästä, se oli ihan farsi. Vissiin kolme Power Cube, ei! Toi ei tullut uudestaan sentään. Sain vissiin kolme Power Cubea kerättyä ton pelin aikana. Kyllä mä nyt on siis joihinkin kymmeniin päässyt aikaisemminkin. Tietenkään tää mappi ei tosissaan ole se ideaalimappi, mutta kuitenkin. Nyt meillä on meidän kaverina uusi tyyppi, nimittäin Nani. Josko tää lähtis vähän paremmin liikkeelle kuin toi aikaisempi. Elikkä meillä on heti kaksi. Nani, mihin sä meet? Pysytään yhdessä. Ei lähetä liikaa roiskimaan yksin, koska siitä ei seuraa mitään kovin hyvää. Sieltä Mr. Pena, Mr. P ampuilee. Nyt tuosta on hiilausrinkolla, mä menen sinne hetkeksi hiilaamaan itseeni. Joo, tonne meni toi Mr. P:n superi. Otetaan tosta. Nyt, hyvä. Ei, meidän joukkuekaveri kuoli. Okei. Tällaistäkö tää nyt sitten on? Pau. Otappa, hei, täällä on Power Cube Boxi. Meidän tiimikaveri palaa myöskin kohta elävinkirjoihin. Ei tää vielä, ei pidä lannistua. Tosta, nyt meillä on jaettu ennätys, eli kolme Power Cubea. Siis tämän videon ennätys, eikä kaikkien aikojen ennätys missään nimessä. Tuolla puskissa oli se Mr. Bean, mä tuhon ton tosta noin. Nimittäin se oli aika ärsyttävä. Täällä puskissa sen siellä on vielä Frank, joka heittää superin. Se heittää sen kuitenkin ohi, noin. Meidän joukkuekaveri kuoli. Mä nappaan kuitenkin siitä huolimatta, mä en ota yhtä Power Cubea ota vielä. Mr. P lähti karkoon, mä venaan siinä sen aikaa, että meidän joukkuekaveri palaa myöskin. Niin sen jälkeen meillä on kuusi Power Cubea. Se on jo huomattavasti paremmin, se on tuplasti verrattuna. Noin, se tuli, joten voidaan napata tosta toi. Mutta ei tää vielä tässä ole, vaan nimenomaan pointtina. Älä nyt, Nani, mee heti! Eikö sä oppinut mitään äskeisestä kuolemasta? Tässä on plussansa ja miinuksensa, kun pelaa alhaisilla ränkeillä. Totta kai helpompia vastustajia, mutta myöskin sun tiimikaverit voi olla vähän sellaisia niinku helpommin kuolevia. Ei millään dissillä, mutta siltä se vaan vaikuttaa, että heti kun Nani palasi elävien kirjoihin, niin se onkin jo kuolemassa tuolla noin. Mutta missä se kolmas joukkue oikein onkaan? Se on varmaan, joo, se on tuolla noin. Noin, siellä on nyt actionia. Mennään sinne vähän pärisemään. Kyllä mä ainakin 10 Power Cubeen pitää päästä tänään. Noin, siellä on Nita ihan heltit vähissä. Ajetaan ne tonne. Noin, mä tapoin ton Nitan. Hoidetaan tosta noin. Napataan nää Power Cubit.
Noin. Sit venataan hetki taas. Oi vitsit, Frankilla on se superi. Se voi jäädyttää mut. Noin, se jäädytti mut. Oh no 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 no. Me päästiin vissiin 8 power cubeen tällä kertaa. No eihän tää oo tämän näköinen. Uutta matoa vaan koukka. Voidaan vaihtaa myöskin tyyppiä, jos tuntuu siltä. Noni. Siis kattokaa, meidän tiimikaverit elää sen puoli sekuntia. Ja sit ne on delannut. Tosi kiva. Rosa, ota siitä iskuja. Venaillaan taas, että sieltä palaa. Rosa on tosta helpot. Mä nappaan nyt nää tästä. Mä tiedän, kannattais periaatteessa venata sitä tiimikaveria. Noni, Barley. Ei, miksi mä heitin sen? Miksi mä käytin siihen ton superini? En tiedä. No, ei se vielä kostaudu. Nyt alkoi ihan hyvin. 7 power cubea heti alkuun. Meillä on nyt yhden päässä ennätyksestä jaetulla. Sieltä tulee toi Carl. Hoidetaan se tosta noin. Nyt meillä on se 8. Tiimikaverilla totta kai vaan 4. Nyt on tärkeää, me päästiin selkkaukseen. Nyt on tärkeää, että me ei voita tätä vielä. Mä en halua voittaa vielä. Ei, se Brock tappoi sen Jessin jo. Älä please hoida sitä. Hyvä. Mä en voi hoitaa tota vielä. Mä nappaan vaan tän power cubein tästä chillisti. Ja nyt meillä on 9. Tää on se ennätys tällä hetkellä. Miksi toi Rico ampuu, kun se on heltit vähissä? Sen kannattais hiilata välillä. Mä annan sulle chanssin hiilata. Noin, sieltä palautui toi Jessi. Ja mä haluan tappaa ton Rikon, siltä saisi enemmän power cubea. Nyt hoidellaan se. Noin. Nyt meillä on 12. Nyt Brock, älä hoida sitä Jessitä vielä, Jouko. Se kyllä hoitaa sen saleen. Ei, se ei hyvä, se ei hoitanut sitä vielä. Mä käyn nappaamassa taas ton power cubein. Nyt meillä on 13 niitä. Epäonnen luku, tähän ei voida päättää missään nimessä. Täällä ei vissiin ole missään enää bokseja. Rico palasi elävien kirjoihin. Joten mä käyn tosta. Annetaan ton Brockin nyt hoitaa. Odottakaa, mä nappaan tosta. Mä en ehtinyt nappaamaan. Me päästiin 13. Se on jo ihan ok, että hieman tän mapin, nimittäin tää mappi ei oo mitenkään paras. Jos se robotti olisi, se parantaisi meidän chanssia niinku hyvin paljon tässä. Mut 13 ihan ok. Ja Brock haluaa uusintaa. Me voitettiin, joten mä annan myöskin Brockille vielä uusinnan tästä näin. Josko päästäis vielä vähän isompiin lukemiin, kunhan Brock vaan. Ja huom, valtaa myöskin randomien kanssa. Jos tätä pelaisi jonkun tiimiläisen kanssa, sovittu juttu, niin silloinhan se olisi paljon helpompaa. Mä voitaisiin odottaa, niin kuin, että toinen kuolisi ja sitten tapettaisi tälleen, mutta kun pointtihan on nimenomaan tässä mulla se, että olisi tavallaan niin kuin legitti randomien kanssa oleva yritys. Eli tietysti, jos sä niin kuin lähdet hakemaan tällaista yritystä jonkun sovitun pelaajan kanssa, niin kuin nyt mä kuolin, kun mä aloin selittämään liikaa, niin totta kai se on helpompaa. Mutta jos te tavallaan niin kuin ihan rehellisesti, ei missään modeissa, ei mitenkään sovittu juttu, niin siinä vaiheessa tää menee vaikeammaksi. Come on, Brock, hoida se nani. Mä tuun ihan kohta takaisin pelikentille. Täältä tullaan. Noni, Tick on siellä. Se kyllä saalee hoitaa, mut nyt pitää olla hyvä. Brock nappaa sieltä boksia ainakin. Ja toinen Brock kuolee taas mulle. Ei muuten taas oo helttejä ihan liikaa, sanotaanko vaikkapa näin. Nyt, niin mulla on vasta kaksi power cubea. Totta, Mr. Pena ottaa tosta iskuja. Mä sanon Mr. Penaks tää nykyään enkä Mr. Peaks, koska miksipäs ei. Siellä on Nita. Okidoki. Menkääs vähän taaksepäin siitä, niin teitte ei jaksa enää. Noin, tosta kuolee nää niin. Oi. No mä saan noin power cubit. Nyt. Tick, älä tuu mun mökkitielle, Jouko. Nyt meillä on 12. Nyt tehdään uusenka. Eks. Tosta, nyt älä seuraa mua. Come on, nyt mun pitää hiilata. Hiilata nopeasti nyt karkuun, please. Älkää kukaan tykittäkö. Hyvä, Brock palaa taas. 3 jengiä elossa. No niin, nyt mennään hoitelemaan noi. Brock ei tullut kaveriksi. En mä uskalla liikaa yksin. Koska nyt on nimittäin ennätyssaumat hyvät. Tai siis niinku mun henkilökohtainen enkka tällä videolla. En mä tiedä mikä on mun normaali enkka. On se enemmän varmaan mitä nyt saadaan, mutta kuitenkin taas pitää hetken hiilata, venataan rauhassa niinku VR-konsanaan. Höm. Toi Tick on vähän ikävä, kun se heittelee joka puolelta. Okei, siellä on Nani. Nani on ihan pulassa. Noin. Saatiin ennätys. Nyt 14. Joo, kyllä. Sitä lähdetään vielä parantamaan. 20 kun päästäisiin. Se olisi mahtava luku. Oi että, otan hieman iskuja täältä. Ja Brockin heltit on ihan vähissä. No mut jos se kuolee, mä saan sen power cubit. Joten ei mä ois haittaisi vaikka Brock kuolis periaatteessa. Koska me ei nyt ennen kaikkea tavoittele voittoa, vaan enkkaa. Tosta 15. Sitten on selkkauksaika, mä en nyt vielä hoitele noita. Mä voisin tappaa ne tästä nyt ja heti. Mut tiettekö, mä en vaan halua. Mä odotan, että meidän Brock kuolee. Noin. Nyt mä nappaan nää power cubit. Okei, mä oon kyllä ihan surkee tiivikaveri ja vein kuoleen tänne.
Mulla oli vissiin 16 power cubea. Me oltais voitettu tää ihan helposti, jos mä olisin vaan halunnut voittaa. Anteeks, Abdullah, siis mä sekä ei halua enää uusintaa. Mä oon oikeesti syvästi pahoillani tästä. Mä tuotin sulle mielipahaa. Sä et ois ansainnut näin huonoa tiimikaveria. Mä olisin voinut vaan voittaa, että hoidellaan ne ton Brockin kanssa. Mut sen sijaan mä annoin sen kuolla. Mutta katsokaapas tätä nyt sitten. Galen tehtävä tehty, 500 polettia, ai että, plus myöskin toi palauta 60 tonnia pisteitä. Kun mä tässä venasin niin kauan palautin helttiä, niin kaikki meni putkeen siinä mielessä. Totta kai voitto oli meidän hyppysissä, sitä me kuitenkin katsottu tällä kertaa, koska mä en näköjään halunnut. Mutta päivän enkaksi kuitenkin, tai enkakseksi jäi kuitenkin vissiin lopulta 16 power cubea yhden matsin aikana. Olostot ei ole mitkään parhaat. Randomien kanssa pitää muistaa se, ja ei ideaaliselkkausmappi myöskään. Kerro kommenteissa, montako power cubea sulla on ollut parhaimmillaan selkkauksessa. Kaksin peli, yksin peli, miten vaan. Ja onko se on randomien kanssa vai kuin tiimikaverin kanssa. Koska tuo randomien kanssa vaikeuttaa huomattavasti tätä tehtävää, luonnollisestikin, mutta halusin pitää tämän tavallaan aitona. Tää oli kuitenkin tästä tällä kertaa, että hei, tykkää jos tykkää, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti, se olisi moraa.